Jumalasta seuraava. Aika lähellä. Nyt ilmeisesti meidän täytyisi nyt sitten valita toi uusi varapuheenjohtaja vuodeksi, joka sitten siirtyy mun isoihin saappaisiin ensi vuonna kokouksessa, missä järjestetäänkin. Ja sitten se tuli vielä tuli vielä mieleen se, että kannattaisi hajauttaa tätä tietyn kilometrin etäisyyden niin kuin sisällä tätä, että nyt me ollaan Itä-Suomessa käyty, nyt me ollaan Keski-Suomessa, ollaan Keski-Suomessa. Niin, että ensi vuonna voisi Länsi-Suomen just sen, ikävä sanoa, mutta sen Turun puolta, niin sillä saataisiin taas sit sieltäkin semmosia harrastajia niin kun kerättyä mukaan, niin me saataisiin pikkuhiljaa semmoinen aika koko maata kattava ja myöskin Kitteen porukka. mutta siis semmoinen tavallaan organisaatiosta semmoinen niin kattavampi otos näihin hommiin, että tämä jäsenyyshän säilyy. Kuka kuorsaa? Joo. Hyvä. Ei mulla sitä muuta ollut oikeastaan. Kuuli äsken, että Korosella on 2 naista ollut moottori. Kunnia jäseniksi. Pitäis Turussa luontua. Ja sitten naiset ja miehet yöpyy samassa sviitissä. Niin, puheenjohtaja, eli siis johtokunnallahan on tietysti nautinto-oikeus sitten jatkossa kaikkeen tämmöiseen huvipuoleen, että... Niin, ja koeajo, ja siis semmoinen niinku... Onko Laukka käynyt hakemassa sen visakortin seuraavalle? Niin, nopea kontakti, koskeeko se kaikkia uusia jäseniä? Mä tämän vuoden jäsenet jo. Tässä on säilyttää, kato se brändi. Joo. Brändi täytyy säilyttää.